jotain. Ja nyt ei päästä totta kai pitää huolta, että sellaiseen sijaan anneta. Rehtel hienosti liikkuu pallon kanssa. Brown, Maluka. Nätisti pelattu. Kuvio. Maluka jättää taaksepäin vielä Peltolalle. Pojat prassailee oikein kunnolla tähän loppuun vielä. Maluka takaisin Peltolalle. Melkoinen tutkapari tuossa hetken aikaa oli kyllä tämä kaksikko. Radetski lähtee itse apuun. Kaksisataa neljätoista, 2214. TPS kiittää.